No niin, hyvää iltaa taas. Se on nyt tämän, niinku, tämän pelin niinku, vuoron viimeinen keikka. Sen jälkeen jännittää tuleeko se keittiöhomma. Toivon mukaan ei tule. Mutta nyt tämmönen ihan perinteinen helppo keikka. Respekti on, kun aloitetaan jaksoni 11.1. Nyt pitää sitten katsoa tämänkin keikan jälkeen, että paljon se laskee vai nouseeko. En halua, että se on alle 10, sanotaanko näin. Search Prisoner, katsotaanpa. Se on tyhjä, joo. Eli se on ihan komeessi. Ihan komees. Ihan komees. Seiten syntynyt. Tappelu osallistunut on se syyte. ID-numppari näyttää samalle sormenjäljet. Ne täsmää. Minusta se nyt täsmää kaikki tässä äijässä. Mies. En nyt kehtaa housuun kahto, mutta naamasta päätellen mies taitaa olla, joo. Eli tuo nyt on sitten vissiin mennyt oikein tuo. Melko tullaan muita. Tullehan sieltä, okei. Tänään pääsee sitten enemmänkin vappaaksi. Brian Smith, no niin. Onko sulla laitettu mitä taskuihin? Kato, perkele. Miksi se varastaa vankilasta tämmöseen niinku perinteisen johon? Luulis tää saa vaan kaupasta ja jostain niinku muuallakin, joo. Saatiin plussaa heti. Eli Brian Smith. 76 syntynyt. ID-numppari täsmää. Nuo täsmää, amerikkalainen, tuolta ei lue sitä. Museo. Murtautunut museoon. Syytekohta, joo. Näyttää, että on kaikki kunnossa. Eikö vaan hyvää illan jatkoa? Menehän motonettiin ostamaan halvalla johtoa. Siitä. Nyt sitten tuossa keikassa saatiin respekti oli prosentti. Tuli hyvää. Tosi hyvää. Mutta nyt sitten... uusi päivä. Mikä on mellakan chanssi? 49. Se on ihan koliko heitto. Voi perkele. Nyt voi olla mellakka. Toivon mukaan ei oo. No joo. Olihan se sitten mellakka. Nyt pitää sitten muistaa, missä oli aseet, lähinnä panokset, ammut. Okei, ei se nyt niinku mitään hätää ole, mennään nätisti, mutta... ja ruokaa meillä oli ihan saatavasti, ei se mitään hätää nyt, ellei lopu panokset. Ollaan vain sinne tänne nätistässä alueella. Oho, lakas pikkusen. Ovi kiinni, ovi auki. Se oli helppo. Nyt pitäis niinko... miten workshopin? Ei pitää apua soittaa, vaan pitää nyt workshopin. Meitä on aika outo muuten. Täältä vaan pitää kiertä, koska tuossa tuli tulipaloja. Nyt jännittää. Pitäis nyt jäädä tähän nurkkaan kyllä oikeesti, mutta... siinä kun ollaan. Tämä peli ampuminen on kyllä aukista aika kauheeta. Tosi vaikea, että tulee ampuma aukka meitä vastaan. Mä tunnen damakeen ollenkaan, mä otin alle 200. Eikö vähän yli 300 damakeen? Vai vähän alle. Täältä haettaa ammoja. Koska tuolla matkalla on tossa kyllä toinen kiinni, mutta joo. Parempi ne ottaa varmaan päälle. Hei. Terve. Naps. Nyt riski on, että täällä tulee äijä, mutta nyt mennään tästä varovasti tänne. En minä mennä kyllä tänne. Tämä on varmaan järkevin tämä tyhjentää. Se on kuitenkin tänne pakko mennä. Ei perkele. Ollaan aseet täällä. Vähän polvea uutta lumpiota. Mitä tätä sitä uusia ammoja? Että sä voi pysty ottamaan niin paljon kuin haluaa. Mä unohdin tuo. Joo. Meillä oli oma matka. Tulee kylkkeen vihollinen. Miksi se huittoo pampulla?
Älä ammu siihen. Mennä nyt eestä. Se nyt kukaas tuo kaveri tuohon. No, ymmärtäähän sen. Lapittaa peliä. Siellä on ihan paljon äijää. Tää helvettiä. Musiikitkin lapittaa tossa. Okei, helpte kuardi, se hartruumi. Mikä tuo rynkky tuolla äijällä oli? Paljonko se pistoi? Mä katsoin, että se oli joku rynkky, mutta joo. Tuon täyvet hiilit, ei mitään hätää vielä. Päästä mä tulipalon tuossa vähän erittämään. Pääsen läpi, mun pitää ottaa tuo palonpoika. No tuossa on se on. Tällä hetkellä ei oo mitään hätää. Ammun ohiko hullu, mutta... Niin kuin sanoo, tässä pelissä aika yllättävän vaikeassa pelissä ampua. Sanotaanko nämä, että vaikeampaa mitä näyttää, mutta tosi tämmönen jäykkää tämmönen elävä tämä. Oli valmis. Terve. Sut pelastettiin just kuule äijä. Tälläkin on ammoja. Eli löydä avaimen. Korksopissa on ekana, mennään sinne. Sieltä just tultiin. Sillä ei vissi avaimia ollut. Kaveri tutkii paikalta, kaikki on tyhjänä. Täällä takana on äijä täällä. Se Artruumi. Tuliko mä sieltä? Tai mä tulin sieltä. No mitä hittoa? Mä katsoin väärin tuosta tekstiä taas. Mä aina luen niinku väärin nuo tekstiä, mutta tästä mä tajuan niinku... Nopeasti, mitenkä sen mä en tajua sitä. Nyt se Locker Roomi. Täällä on kierrettä olla laiskäryltä sammutua tulipaloja. Aha. Mä en tiedä miksi on niin spafnaa tuolla tavalla nuo äijät. Peli vähän niinku mekaanikka on heikko, mutta se on meidän etu. Noin sitten take over prison yard, okei. Voisi sammuttaa tuon tuosta. Pääsen nopeammin, mitä pitäisi kiertää tuossa samaa reittiä. Se on kuitenkin varmaan pari ajan spahdunut sinne. No ei tule keittää takkaita. Mä melakka päättyy, kun mä otan tuohon pihaan haltuus aika viisi äijää. Sitten tämä homma ohi. Täytyy hyödä maakkeen jostain, hyvä jätkä. Noin. Ui vittu, nyt oma spahnaa tohon naama ettei, se niinku tulee avuks yhtä äkkiä. Pelastetta omaa. Noin. Noin, se oli helppo. Tosi helppo, ei saatu respektiä yhtä. Aika karu homma tuo. Mutta ei tapahtu sitä tänään kettä omiin, se oli hyvä. Tilanne on se, että nyt päästään kotiin ja mellakan chanssi tippu 3-9 vaan. Eli voi tulla uusi mellakka samana nyt niinku tämän jälkeen tässä uudestaan. Ei olisi mikään ihme. Eli nyt on sale blokki, tämä on hyvä keikka taas. Jakein Attena se, meikäläisen lempparikeikkoja. En tiedä miksi, mutta... Tämmönen chillikeikka päästään osastolle teidän katsojien kanssa. Meillä on 700 rahaa. Osetaan kaikki nuo. Osetaan kaikki nuo. Mistä mikäs tämä on? Stamina regeni. Otetaan tuostakin vähän. Sitten tulee niin oikeasti, että pitää juosta tosi nopeasti. Esimerkiksi se vikakeikka, missä pitää pommeja purkaa. Siinä on tosi hyvä, kun on staminaa. No niin, päivää. Päivää kaikille. Elikkä sit ruvetaan... Mitäs Dakter haluaa? Nyrkistä vai? Onpa kyllä nuoren näköinen poika. Haha, suuki aukes. No, oot kiltisti, niin mene sinne.
Tuo tilakainen trollaa tällä näköjään. Alahan tulla nyt. No, et sä nyt sinne jää, koska mulle tulee sitä miinusta muuten. Noin. Nyt tuli tappelu. Timanttiko hyökkäs saippua kimppuun. En tiedä minkä takia, mutta jotain väliin se vittu hommia. Noin. No nyt äkkiä tämä... Mä oon täällä seuraava sitten ropaaliköjän taas trollaamassa. Onko huuhumeissa pupilto on isoot? Sitten Suomen haluaa, mitä haluat ostaa, katsottaa. Mä sulla on porantara, en mä sulla myy, kun mä myyn jo. Tulee tuplatappelu. Niinku jengi välinen selvittely taas. Tuli kolmas. Miksi säkin sitä tapio hakata? Että mä oon niinku... Mä kaikki on samaa jengiä selvästi. PRs. Eikö mitään? Taas. Täällä on nyt oksi kun on joukkotappelu nyt täällä. Okei, tämä on paha tilanne. Nyt tapio hakatti. Oliko viisä, joka saa hakattua tapio? Viisä äijä vasta. Kovaa jätkä. Respektiä tuosta. Se ei se on niinku... Vaikka viisä äijä tulee päälle. Tosi kovaa saavutus. Respektiä sulle, ootko vaan. Täällä kaikki muut niinku veti ihan tämän homman kyllä läskiksi. Visi tapio tämän niinku... Tämän vankilan tämmönen niinku... Ei pidetty henkilöltä osastolla. Tulko sen näköjään, onko kaikki tuli sen kimppuun? Lämyn laakso, missä ei... No totta kai siellä sellissä, mitä hittoo? Kuka puuttuu, niin onko yllätössä lämyn laakso puuttuu? No ei ollut. Noi. Se oli hyvä keikka. Ja menettiin yli 200 rahaa, mutta se olikin mitä mä ostin sitä tauolla. Nyt on free type, madman. Okei, nyt onko tämä se nyt se? Tämä visio on keittiöhomma. Joo, tämä on se. Nyt, tämä on se chanssi, mistä tämä homma voi kusta. Jos mä nyt valien väärät neuvottelusanat, niin mä onko sitten käytännössä tämä saveen kusassu. Tämä on se mitä pelattiin alusta alkaen. Nyt tää on tosi tarkka. Oi anteeks perkele. Joo täällä on. Okei nyt tämä on oikeesti tosi pahaa. Täällä on kaksi äijä niinku linnoittaa tullut tonne. Stop. Älä tulee lähemmäks, okei. Ei liikuta. Kyllä tämä miksi haluaa räjäyttää. Ei halua tehdä... Warden don't like lisää niinku kuluista. Niinku tämä ala niinku tämä... Pankilän pomo on niinku niin nirso, että nyt rupes lakkoilemaan. Lähetään toiseen... Pankilaan minimusekuurit, okei. Okay. Tää vittua, hups! Onks tämä peli niinku tälle tohtisi hyvin opastaa? Mihin kannattaa mennä? Okei, paperi, joo. On, ja kolmas. Viimeksi me räjähdettiin tähän kohtaan, tai se lähti viimeksi tahalleen niinku jolonan päälle, siksi me räjähdettiin. Kaljaakin, no tuo on hyvä pyyntö, muuten tosi hyvää. Itse asiassa mä vaikka syön pampulla, kun mä oon tässä niinku painan OK, sillä lyö vahingossa kohjaa. Mä luvaan snackseja. Pretseleita. Okay, but you know that your plan won't work. Nyt tällä ei oo niinku mitään... Eikö mitään... Lea overcast all the time, then... 50% concentration, it won't explode. No. Tuo olis tää niinku... Kemian tunti hommaa. Okei. Okay. Noin, tämä on muuten kovaa. Me selvittiin tästä. Uhuh.
Joo. Tällä ei enää mitään kaasua, niin nyt sitten. Saatanan nilkki! Ei sitä voi hyökätä, joo. Unoha kopaska. Mitäs täällä on? Tämä on se keikka, joo. Mikä vielä oli keski. Noin, sitä olisi lämmylaakso, pitäisi tulla seuraavan kerran. Tämän video päättyi. Tämä oli tosi nyt niinku... Nyt oli oikeasti meidinkiä. Varmaan tämän sarjan paras jakso tähän mennessä minun mielestä. Saatiin hyvä tunne niinku chillikeikka, sit tuli mellakka, sit tuli tuo keittiöhomma. On tosi hyvä, nyt voisi ostaa pari röökiä. Niinku tuli myyntihommia. Tosi kovaa. Meikäläinen tykkää tosi paljon nyt tästä hommasta. Mutta nyt tässä vaan istuttaa, ruvetaan lopettamaan. Ensi kerralla jatkuu. Nyt tämä sarja on käytössä niinku... pelattu minun osalta finaali asti. Nyt se aina jännittää se, että päästäänkö sitä finaali joku 3-4 pommia, niin saanko me purettua ajoissa, niin se vaan enää pelottaa. Ensi jakso on pyykkivuoro. Kiitoksia ja hei hei.